Tänään pelataan curlingia with a twist. Toinen pelaa sokkona ja toinen pääpyörällä. Voittaja saa päättää. Pääpyörällä ja maan. Sokkona. Häviäjä joutuu kaatamaan läjän slassiin omiin housuihinsa. Mä pitäisikö tehdä vielä niin, että se on hauskaa, että niin voittaja saa kaataa häviäjän housuun. Ja sitten juoda ne pillillä. Oho. Ja heti pitää heittää. Kai sä ymmärrät, Jarno, että HP esimerkiksi olis oksentanut tässä vaiheessa. Kato! Ei! Mikä? Ei! Fiilistellä. Jos sulla on jotain haasteita, niin tänne päin vaan.